naisen ainoa tehtävä ei oo antaa miehelle tontista. Siihen on pillereitä. Nais. Ari, nyt tulee hyvä. Mies saa itkeä vaan äidin hautajaisissa ja itsenäisyyspäivänä. No, sulla ei oo polsseja kertoa sun tunteista. Mut takas mun elämään! Kaikki saa tehdä rahaa miten huvittaa. Mitä ne tapahtuu? Ei Siri! Mitä me sitten tehtäis? Joku hibidihoppikappale? Joo, se on tosi nuorekas idea. Okei, yo! Mitä sä teet? Mä koitan tulla ajatuksen voimalla. Ari, internetissä joku on ymmärtänyt mun pointin väärin. Mulla on tosi paha olla ja mun pitää päästä terapiaan nyt. Kyllä minä itse ristiriin pystytään perkeleen.